No moikka taas! Joo, mä halusin vähän kertoa mun elämästä, minkälaista se on. Ja tosiaan toi koru, mikä on tossa, niin se on naispuolinen noita koru. Joo. Eli periaatteessa mun elämä on niinku koko aika semmoista, no, voisi sanoa, että trippailua. Yksi kaveri sanoi tolleen. Sitten mä niinku ajattelin, että no niin, no onhan se, kun mä oon niinku tottunut tavallaan siihen. Mutta esimerkiksi kun mä näen koko aika jotain valoja, värejä, energioita, jotka on niitä valoja ja värejä. Ja sit välin tunne jotain, että joku koskettaisi mua. Ja sitten nämä mun tunteet on aika intensiivisiä, että mä tunnen niin kuin mun kehossa tosi voimakkaasti kaikkea. Ja sitten mä tiedän, että tosiaan mä tunnen ihmisten tuntemuksia ja mä tiedän silleen, että esimerkiksi mä oon ollut jonkun kaverin kanssa jutellut, niin sit mä saatan nähdä niiden kavereiden vaikka niinku vähän aikaa, kun mä oon niinku pois sen kaveriseurasta, niin mä näen hänen niinku kasvoja ja samalla mä tunnen mun kasvoilla, kun ne tai niitä tunteita, mitä niillä on, ja ne kasvon ilmeet tunnen niin kuin omilla kasvoillani. Ja sitten välillä mä tunnen kavereiden niin kuin, kasvoja, tai ei tarvitse olla kaveri, se voi olla joku tyyppi, jos mä oon nähnyt sen matkan varrella tai jossain, tai ehkä jutellut, niin mä saatan nähdä silleen, tai kokea silleen, että mun kasvojen tilalla on jonkun toiset kasvot. Ja mä tunnen sen tunteen, mikä sillä on, sillä ihmisellä. Ja saattaa olla, että mä pystyn samaistumaan siihen tunteeseen. Joo. Että niin ne, mitä mä koen, on pääosin positiivisia asioita. Joskus mä näin niin surullisen sohvan, niin sitten mä näin semmoisen selvänäkijän. Ja se sanoi, että no eihän sohva olla surullinen, kaikki vaan istuu siinä ja ihmettelee ja katsoo telkkaria ja saattaa olla surullisia, mutta se sohva on sitten surullinen, niin kuin jotenkin, en mä tiedä. Mutta ja sitten tosiaan mä näen, että kaikki vähän niin kuin liikkuu niin kuin silleen, että mä en katso suoranaisesti siihen kohteeseen, niin sitten mä näen, että ne liikkuu, ne niin kuin energiat, että mikä ei niin kuin ole paikallaan pysyvää. Silleen, että onhan nyt totta kai, että mä näen myös paikalla pysyvää, mutta myös sitä, että ne hieman niin kuin liikkuu. No sit tosiaan mulla on niitä paniikkipsykoosikohtauksia, kun mä tosiaan on paniikissa ja sit mä niin kuin näen niitä kaikkia asioita niin kuin paljon enemmän ja tunnen ihmisten tunnetiloja tai näen niiden ihmisten tunnetiloja. Joo, sitten mä saatan saada niin kuin jotain viestejä, vai mitä ne nyt onkaan, niin vaikka linnun laulusta, että niistä muodostuu sanoja, mitä mä kuulen, tai sitten vaikka kun mä laitan hanan päälle, siitä muodostuu joku ääni ja vetskarin avauksesta tai kiinni laittamisesta kuuluu joku ääni tai jostain veden ropinasta ja niinku, mutta tää ei ole niinku koko aikaista vaan niinku välillä. No sit mulla on semmosia, että mä saatan niin kun, ootas nyt. Niin, että mä mietin jotain niin asiaa, sit mä mietin, että mikä se niin sana olisi tälle asialle tai lause. Niin sit mä saatan niin saada sen vaan yhtäkkiä. Mä en itse miettinyt sitä. Että se vaan niin tulee mun päähän niin ajatuksena. Mut joo, oliskohan tässä nyt jonkun verran, eli elämän trippailua.
ei nyt tule ainakaan tällä hetkellä enemmän mieleen, mutta joo, halusin vaan jakaa tämän. Moikka!